kohtelu. Mutta hei, katsotaan tähän väliin erään naisen kommentti, joka on rikkonut lasikaton. Marjaana Satuli on työskennellyt yli 20 vuotta rahoitusalalla vaativissa varainhoidon asiantuntijatehtävissä. Hänen mukaansa miehien suosiminen näkyy siinä, että miehet ylentävät esimiestehtäviin vain miehiä. Että palkataan samanlaisia kuin olet itse. Ja totta kai jos olet nainen, niin sä et ole samanlainen kuin se palkkaava johtava mies. Satuli on saanut kokea 2 edellisessä työpaikassaan, mitä niin sanottu lasikatto käytännössä tarkoittaa. Ei ylennetä, että sehän on tietenkin se kaikkein pahin, että sä et pääse niin kuin etenemään, vaan sä jäät junnaamaan siihen samaan duuniin, mitä sulla on ollut aikaisemminkin, riippumatta siitä, millaista tulosta sä teet. Sitten sä tietenkin ajattelet sitä, että kun sua ei ylennetä, että sussa on joku vika, mutta kun sit sä tiedät, että nämä sun naiskollegat, joita ei myöskään ylennetä, jotka on myöskin erittäin päteviä, niin sittenhän sä jossain vaiheessa sen niin kuin tajuaa, että teillä on joku yhteinen vika, kun kukaan meistä ei ylene. Ja sitten tulee selkeästi surkeampia miehiä tilalle, jotka ylennetään. Niin kyllähän silloin sä voit olla varma, että se vika on siinä, että sä oot nainen. Satulin mukaan naiset hyssyttelevät, eivätkä leimautumisen pelossa uskalla puhua ongelmasta julkisesti. Hänen tilanteensa on toinen. Satulin nykyisessä työpaikassa Eufex-pankissa asiat ovat hyvin. Puolet johtoryhmän jäsenistä on naisia ja Satuli työskentelee myyntijohtajana. Mut on palkattu tänne vetämään myyntiä. Et mä oon niinku budjettivastuussa jopa. Et yleensähän naiset, jotka nousee korkeaseen asemaan, niin ne on hyvin helposti tukifunktioissa. Mä koen itse olevani nyt sen verran turvassa, että uskallan sanoa, että on kokenut lasikattoa ja on kokenut, että syrjitään sen takia, että on nainen. Et se on ainoa tapa, että se nostetaan niin kuin se kissa pöydälle.